mitkä olisi sitten keskuskauppakamari näkökulmasta semmoisia tärkeimpiä toimenpiteitä, mitä kaipaista työmarkkinoille? Sellaisia uudistuksia, mitä nyt ei ole vielä tulossa, tai vielä ei ole kirjattu mihinkään. Niin kun, että hallitushan tekee tietyt toimenpiteet ja niistä ollaan puhuttu paljon, mutta olisiko teillä vielä jotain, mitä te kaipaisitte nyt vielä tämän lisäksi? No, nämä kaksi keväällä valmisteluun ja päätöksentekoon tulevaa paikallisen sopimisen mahdollistamista, mahdollistavaa, laajemmin mahdollistavaa Yrityskohtaisesti mahdollistavaa lainsäädäntöuudosta on hyvä alku. Ja varmasti on hyvä tarkkailla, kun ne saadaan vietyä läpi, että minkälaiseksi tämä työmarkkinamalli muuttuu sitten. Mutta kyllä paikallisessa sopimisessa voisi olla laajempikin. Me ollaan esitetty mallia, jossa yleissitoavat työehtosopimukset ovat niin pohja alalle, jotka pätee aina, kun ei ole sovittu muuta. Mutta silloin, kun työntekijät ja työnantaja haluavat siitä jossain työlainsäädännön puitteissa poiketa yrityskohtaisesti, työpaikkakohtaisesti, niin pystyy myös rakentamaan muu, muunlaisia malleja. Mutta mentäisiin aina ikään kuin kaikessa muussa pohjan mukaan. Ja, ja, jos ei molemmin puolista halua sopia ja neuvotella ole, niin, niin silloin olisi olemassa aina se yleissitova sopimus, joka pätisi, ellei muuta ole sovittu. Tämä olisi ehkä tulevaisuudessa sellainen malli, joka, joka tota, toisi vielä enemmän tätä tuottavuutta, meidän niin mikrotuottavuutta meidän yrityskentässä ja sitä kautta kasvua. Eli käytännössä vielä enemmän paikallista sopimista? Vielä enemmän paikallista sopimista silloin, kun molemmat osapuolet paikallisesti niin haluavat. Joo, mitä ajattelet siitä, että onko sillä, tai voi ajatella, että on kaksi tapaa että toinen on just lainsäädäntö, mihin voi kirjata tiettyjä ikään kuin minimivaateita työehdolle, ja toinen on nämä työehtosopimukset. Ja sitten ajoittain semmoista myös ikään kuin argumenttia esitetty, että jos ei olisi työehtosopimuksia, niin sehän olisi itse asiassa vielä jäykempää, koska silloin laissa olisi kirjattu enemmän sitä asioita, ja silloin ikään kuin se maailma, missä realismi on kuitenkin se, että on tämä työntekijäpuoli ja on ikään kuin Voisi ajatella, että suomalaisista karkeasti puolet ajattelee vasemmistolaisesti ja puolet oikeistolaisesti. Kolmas osa kat... ja kaksi kolmasosaa. Niin, no, jos keskusta laskee oikeastaan sinne puoleen. En, en, tiedä, miten laskit tuossa, mutta joka tapauksessa realismi on, että on näitä vastakkaisia intressejä olemassa nyt ja jatkossakin. Niin näetkö sinä työehtosopimukset, voi kuitenkin tämmöistä yleissitovat tuoda joustavuutta sitten verrattuna semmoisen tilanteeseen, että joutuisi lainsäädäntöön kirjaamaan asioita. Nythän siellä ei taida olla kuin ihan, jos miettii vaikka sun, sunnuntai- tuplapalkka taitaa olla lainsäädännössä ja hyvin tavallaan niin vähän asioita loppupeleissä, suurin osa on työehtosopimuksissa. Itse asiassa työlainsäädäntö on aika kattava, mutta myös aika kankea, että, että tota, työehtosopimuksissa minä kannatan yhdistelmämallia, että lainsäädäntö antaa tietyn pohjan ja perustan, minkä mukaan mennään, jos ei ole mitään työehtosopimusta, mutta työehtosopimukset on sitten Hyvä olla olemassa alakohtaisesti ja yrityskohtaisesti jotta voidaan ottaa huomioon jokaisessa, jokaisella alalla yrityksissä olevia erityispiirteitä ja tarpeita. Ja, mutta tämä on erikoinen malli, koska työlainsäädäntö itse asiassa määrää vaikkapa, vaikkapa työaikalaki tosi tarkkaan siitä, miten sitä pitää noudattaa. Sitten siellä tiukassa työlainsäädännössä on Useissa kymmenissä kohtaa erikseen lukee lopussa, että tästä voidaan sopia toisella tavalla valtakunnallisella työehtosopimuksella. Hmm. Eli meillä on annettu näille yleissitoville työehtosopimuksille tavallaan lain tasoinen hmm. määräysvalta mennä lain yli. Eli partit sopii lainsäädännön tasoista ö, sopimista keskenään. Ongelma, mitä nyt tässä itse asiassa to torjutaan, on ollut, että silloin kun tämä aikana on tämä järjestelmä yleissitovuudesta luotu 1970. Ei varmasti lainsäätäjille olisi koskaan tullut mieleenkään, minkälaiseksi tämä on kasvanut siltä osin vähän vinoonkin. Että nämä osapuolet, työnantaja- ja työntekijäliitto, voivat sopia sopimuksia, jossa velvoitteet koskee kaikkia alalla, myös niitä, jotka eivät ole heidän jäseniä. Mutta sitten niistä oikeuksia voi paikallisesti niin kuin tavallaan liukumia erilaisia ratkaisuja tehdä vain näiden tota, järjestöjen jäsen, yritykset ja, ja luottamusmiehet. Tämä on luonut meille valtavan niin epätasa-arvoisen. Tällainen laki ja sen soveltamisala ei tulisi koskaan menemään perustuslakivaliokunnasta tänä päivänä läpi, mutta kun se on vuonna 70 tehty ja se on ikään kuin kasvanut sellaiseksi, jota sitä ei välttämättä silloin ole tarkoitettu, niin tätä, tätä nyt ollaan korjaamassa, että jos työehtosopimuksessa sovitaan jotain, mikä menee työlain säädännön ulkopuolelle ja siihen tämmöisiä paikallisia joustoja voidaan soveltaa, niin niitä voi soveltaa myös sellaiset yritykset ja sellaiset työntekijät niissä yrityksissä, jotka ei kuulu näihin liittoihin, jolloin tämä muuttuu tasa-arvoiseksi. Eli samalla kun tulee ne velvollisuudet, niin saa ne oikeudet, se olisi niin se suunta, mihin... Nyt on tässä... vain velvollisuudet, hmm. mutta ei oikeuksia. Joo, ja tuon tajuu kyllä, että eihän siinä ole ihan sama oikeastaan, mitä mieltä on poliittisesti, niin se, että on joku sopimus, joka koskee niitäkin, jotka ei ole niissä sopivissa järjestöissä mukana. Niin, niin silloin pitäisi olla tasa-arvoiset oikeudetkin, ja tämä ei ole tämä nykytilanne, eikä varmaan se lainsäädäntö että 1970 ajatellut tämän, tämmöinen lopputulos tästä seuraisi. Joo. Ja, ja tämä on niin yksi tapa, jolla pystytään näitä jäykkyyksiä ja epätasa-arvoisuuksia siellä työmarkkinoilla purkamaan, ja ehkä pidemmässä pidemmällä aikavälillä, niin, niin sinne voisi yleissitovuudesta määräävään, määräävään lainsäädäntöön toteaa, todeta, että tämä yleissitova sopimus pätee alan kaikissa yrityksissä, ellei yrityksissä toisin sovita. Eli, eli tämä olisi sellainen varmaan semmoinen tavoitetila. Silloin syntyisi myöskin positiivinen, nyt, nyt nämä työehto, Sopimusneuvottelut on tällaisia hirveän negatiivissävytteitä taisteluita. Nyt sinne molemmat osapuolet, työnantajat työntekijät, joutuisi miettimään, miten tehdään niin hyvä työehtosopimus, että sitä halutaan noudattaa ja hyödyntää kaikissa yrityksissä, koska yrityksissä on mahdollisuus sopia toisin, jos se ei olekaan kelvollinen tai sopivan siihen ympäristöön. Mm, joo, toi on tot, totta, tuossa tulee tietysti taas haasteet esimerkiksi maantiede, vaikkapa tämmöiset kysymykset, että jossain isoissa kaupungeissa sä pystyt kilpailuttaa. Jos on vaikka kaksi alan yritystä, toisessa noudataan työehtosopimusta, toisessa ei. Sitten taas, tai jollakin alalla, missä on vaikka vähemmän ki kilpailu ylipäänsä yrityksissä, tai sitten vaikka maantieteellisesti syystä tietyllä alalla on vain yksi toimija, tai ikään kuin yksi työantajakin, voit hakeutua tietyllä alan ammattilainen, niin silloinhan ikään kuin sitä positiivista kilpailua ei pääse Mutta sitten sit kun on sitä kilpailua, niin silloin ne positiiviset vaikutukset pääsee tuossa syntyä tietenkin. Sitten pitää huolehtia, että meillä markkinatalous toimii. Niin.